iltapäivällä lähtee Tallink MyStar. On vähän lupannut kovaa tuulimyräköitä, mutta tänään kai se on se pahin päivä, että ei sitten enää huomenna tai illalla pitäisi olla niin kovaa myräkkää. Meillä on siellä laivalla Delight Buffetti sitten päivälliseen aikaan sopivasti ollaan siellä perillä. Sadekin vähän taukosta, se on ollut tosi kovia kuuroja. Ja sitten kun päästään Tallinnaan, niin vaikea on ollut tavoittaa, mutta Booking.comin kautta löydettiin, mistä on suoraan viestitelty tämmösen kuin Sillaoja, eikö mikä se oli? Sillaotsa Camping. On Paidessa 100 kilometriä Tallinnasta Tarttoon päin, niin käydään kattoo, että jos me nyt siitä saatais. Niillä oli 3 autolle paikka, mutta siinä oli jotain mökkimajoitusta. Kaikki oli vartavasti kehunut, mutta ei se nyt kuvissa ollut kummosen näköistä. Mutta eipä sitä tiedä, paikan päälle menee, kun meillä on siellä vähän muuta näkemistä sitten, niin siitä on sitten huomeiltana nättiä ja eteenpäin. Ollaan nyt siinä yksi yö, että tää nyt ei paljon tarvita, että autossa on kaikki fasiliteetit, kunhan nyt on parkki. 15 € ilmoitti vuorokausihennaksi siellä, että ainakin oli majoitusarvostelut Booking.comissa 9,8/10 ja 50 reilu vastaajaa, että kai se nyt jonkunmoinen on sitten. Jees, mutta tästäpä ajellaan nyt Hämeenlinnan kautta Länsisatamaan. Palataanpa sitten siellä lähempänä asiaan. No niin, Länsisatamassa ollaan ja aurinko alkoi paistaa kuinka sollakkaan. Ja tuuli on tosi kuva. Täällä on ihan myrskylukemia, mutta ehkä me on totuttu tuohon laivalla käyntiin sen verran, että ei hätkähdetä siitä toivottavasti ja pystyy buffetissa syömään. Tässä on näitä korkeita autoja muutama meidän eellä. Ei ole monta. Ja sitten vähän on ruvennut tulee henkilöautoja. Täälläpä sitä on väki jonossa. Mutta katsotaanpa kun päästään sinne MyStarin uudelle laivalle, eiköhän se siitä suttaannu sitten. Panevat varmaan autot kiinni, kun sen verran tuulee, niin remmeillä. Check the mic and make sure it sound right, boys. It sound right, boys. No niin, nyt ollaan ensimmäistä iltaa saavuttu tänne Viron puolelle ja ajettiin 100 kilometriä Paideen. Ja tästä menee tää tie tuonne kylälle. Siis tuolla vieressä, tässä on tämmönen pikkutie tässä pyörätien vieressä ja täältä löydettiin Booking.comista tämmönen mökkivälittäjä kuin Sillaotsa Camp. Oli paljon kehuttu. Tää on vähän tämmönen niinku pihaleirintä, mutta tosiaan rauhallinen. Tällä myös puhutettiin oikein mukava nuori pariskunta. Heillä on myös kukkia myytävänä, eli kasvattavat. Tässä oli käytännössä 2 asuntoautolle tai tämmöiselle retkeilyautolle paikka. Ja tuolla oli saunat ja suihkut tuolla perällä, voi niitä näyttää myöhemmin, tosi siistiitä. Tässä on tää heidän kasvatuspuutarha. Eli tämmönen
tosi idyllinen pihaleirintä. Täällä on ihan videovalvonta ja tää nyt on täällä maalla muutenkin. Ja tää on varmaan heillä tämmönen niin vähän siirtolapuutarhamökki tämä. Mut tosiaan niin tässä on pienimuotoista kasvihuonetoimintaa. Heillä sitten myyvät kukkia. Niitä oli tuolla muualla lisää vielä. Tämmönen paikka. 15 € oli yö ja olisi saanut sähköroikankin vetää tuosta ja suihkut ja vessat oli ihan asialliset ja vesi on juomakelpoista, sanoi, että voi täyttää vesisäiliöt, mutta meillä nyt ei siihen varsinaisesti tarvetta ole, koska ollaan tässä vasta oltu pari päivää reissussa ja ei ole paljon autovesiä vielä tarvinnut käyttää. Mut tämmönen pihaleirintä. Voin käydä kurkkaan niitä suihkuja tuolla alhaalla, kävelee tuon puutarhan läpi, niin siellä löytyy. Eli tästä menee näitä polkuja tuonne pihan perälle. Se jatkuu aika kauas itse asiassa tuonne alas. Niin siellä oli sitten ne pesutilat ja suihkut ja näin poispäin. Tuo jonkun matkan päässä tuo iso tie tuossa, että tässä on nämä puustovälissä ja yhdet talorivit tuohon, mutta kyllä se nyt tässä ulkona kuuluu, mutta autossa ei kuulunut nuo autojen äänet. Tuo menee tuolla vähän matkan päässä tosiaan. Ja tuossa on pyörätie jatkuu tästä eteenkin päin. Jees. Semmonen kiva paikka, että muuten täällä on tosi vähän, että vaikea on löytää niinku leirintäpaikkaa täältä keskeltä maata, jos on menossa niinku Tallinna-Tartto väliä. Me nyt toki Tallinnasta tultiin se 100 kilometriä, mutta sitten jatketaan tuonne Pärnuun suuntaan huomenna. Ja tästä on yllätys Pärnuun 100, Tallinnaan 100 ja Tarttoon 100 noin karkeasti. Eli todella ollaan Järvamaalla Paideessa, joka on Eestinmaan sydän. Mä huomenna käyn kattoo vähän tuossa noita nähtävyyksiä. Huomenta. Kello on nyt 9 aamulla. Lähdetään pienille aamukävelylle katsoa, mitä tuossa on. Paide, tästä kalkkikivestä tunnettu kaupunki, niin tässä on kalkkikivistä tehty tää sisään tervetulokyltti ja Eestinmaan sydän, eli keskellä maata sijaitseva kaupunki. Sitten tuossa oikeassa laidassa on tämän linnoituksen tornin kuva, mikä täältä löytyy, tämmönen vanha Saksaa ja linnoitus. No niin, nyt on mikäs se oli? Sillautsa campingilla nukuttu yön jälkeen, ajettu tänne Tekojärven luo ja täällä on joku saksalainenkin asuntoauto ollut puskaparkissa ja käydäänpä kävelen tuolla järven rannassa minkä näköistä paikkaa. Mutta tässä tosiaan on ihan luvallista olla puskaparkissa. Ja sanoo se campingin pitäjäkin, että tässä on ihan semmonen paikka, missä porukka käy puskuparkkeilla. Täällä on näköjään jotain puistoa tehty ennen järveä. Tää on täällä kuivassa sisämaassa niin suosittu uimapaikka kyllä. Nyt on 19 astetta lämmintä. Tekojärvi on. Minkähän vakia tää on tehty? Onko tää joku? On se joku neuvokkaan. Vaan tehty niinku uimisen ja ulkoilun vuoksi, ettei oo mitään muuta käyttöä. Tuolla on noita leikkipaikkoja. Tässä on varmaan tää uimapaikka. Tuolla perälläkin näkyy kyllä hiekkarantaa. Täällä on ihan kirkas vesi, ei oo semmonen humuspitoinen. Lämmin vesi, kun on niin matala. Pääsee kävelemään tätä järveä. Tuossa oli tosiaan ne tulistelupaikat ja autot on tuolla. Että tämähän on hyvin lähellä rantaa, jos tänne haluaa tulla vaikka puskaparkkiin. Siinä on tällä kelillä kiinni uimavalvontatorni, mutta siinä on noita ohjeita, että roskien heittämisestä ja muista ohjeistuksia.
Ja täällä perempänä on tää varsinainen uimapaikka. Kalastaminenkin oli kielletty. Eli varmaan kalaakin sitten on. Järven ympäri pääsee tätä polkua tosiaan kävelemään. Katsotaanpa onko tuo piiralla poikasia vai muutenko se vaan tuossa väirästyy. Lähti. Osa on noita tosiaan uimalaitureita ja tässä on uimaradat tehty tähän. Aika erikoinen järvessä, mutta semmonen. Ja sitten on tosiaan niin biitsikenttää vähän ja jotakin muuta. Meillä on asutustakin tuossa toisella puolella. No. Hyviä paikkoja. Kirkas vesi on ja tosiaan hiekkapohja. Niin tää on ihan mainio uimapaikka. Taitaa olla ulkokuntolaitteet tuolla mihin vaimo pysähtyy. Onpa kahtamassa. Toisella puolella näkyy nyt paremmin tää uimamahdollisuus ja vesi. Että kirkas vesi ja hyvää pohjaa. Tuossa reunassa on sitten näitä ulkokuntolaitteita. Siellä on jotain vähän noita erilaisia painopenkkejä ja muita. Niin, nyt on Tekojärven rannalla käyty ja käydäänpä katsomaan tätä kaupunkia. Tämähän ei ole kylä. On täällä varmaan 8000 nykyään asukkaita sisäpihalta. Siellä on hyviä parkkipaikkoja. Asfaltointi käy kovaa vauhtia. On joka puolella. No niin, tässä onkin mainos, että nyt on avattu uusi museo, missä siellä on erilaisia mahdollisuuksia tehdä kaikenlaista pientä aktiviteettia ja siellä on myös tuo ravintola ja jotain digiopastuksia. Tää kiertää tosiaan nämä Vallihaudan ympärystöt. On nostettu maa ja toisella puolella on tuolla sitä Vallihautaa, että tänne jää tavallaan tämän vanhan linnan sisäpiha, mihin nyt kävellään. Ja tuolla on joku esiintymislava, että ainakin muistan, että täällä on ollut välillä jotain konsertteja ja muuta, että muuta hommaa. Ja onhan tää nyt ihan näyttävä jäänne linnoituksesta, mitä tässä nyt on jäljellä. Tää tornihan on korjattu ja hyvin säilynyt sitten, mutta nuo nurkkatornit on aika vahingoittuneita. Se on täällä käynyt monen maalasta. On saksalaisia ja venäläisiä ja näin poispäin. Ja ruotsalaisia niin. Ruotsalaiset vallottajat. Kuuluisat. Tuolla on leikkipuistokin lapsille. Mikähän tämä viinigalleria sitten mahtaa olla. Tämmönen. Tässä on näitä vanhoja nurkkaraunioita. Siinä on ollut melkoinen kasaaminen noista kalkkikivistä. Tässä lukee, että Pärnujoki on mennyt tästä 1400-luvulla ja tämä on ollut tämmöinen vartiotorni, josta on aseellisesti puolustettu. Eli se Pärnujoki oli se, mikä oli siinä Tekojärven luona, semmoinen pieni liri, mutta siihen on tultu laivoilla, mitkä on ollut sen aikaisia laivoja, varmaan jotain muutaman metrin veneitä, niin 1400-luvulla tästä tornista on puolustettu sitä tulevaa liikennettä, eli se joki on nyt tuolla kulman suunnassa. Suojavallien toisella puolella on sitten kaivettu taas vastaavasti vallihautoja. Tosiaan tästä näkee hyvin, kun katsoo, että sisäpuolella on nuo vallihaudat tuolla
Ja ulkopuolella on yhtä syvällä tuo katu, että on kasattu tämmöistä pengertä tähän ympärille. Vähän käydään tuossa kylillä pyörimässä ja sitten myöhemmin kun on käyty kaupassa ja hoidettu asioita, niin käydään kohti Pärnua ja mennään sitten sinne illaksi. Onko kylmä? Ei, vähän sama tuuli. Semmonen sopiva keli. Sopiva, ei tarvi liian kuumassa sanoa, että kyllä tää parikymmentä riittää, 19 näytti ja aurinkokin vielä lämmittää. Tarvii hikimärkänä kävellä koko ajan. Joo. Autossakin on mukavampi. Kyllä. Tässä on keskustassa niin sanottu kulttuurikeskus, eli se on joku tämmönen kaupungin yhteinen talo. Siellä on elokuvateatteri ainakin ollut ja teatteria ja tuolla alhaalla on sitten toi kahvila, ravintola, missä ainakin jotain tilaisuuksia tehtiin. Sitten tuolla on niin se toisella puolella tietä, mitä näytin kauempaa, se vesitorni. Sinne on laitettu yhdelle kylälle aurinkopaneeleja. Eli se on tosiaan ihmisten asuntoja ja ainoa talo, missä on täällä hissi tässä kaupungissa. Ja ylhäällä on vesitornin säiliöt tuolla, missä nuo aurinkopaneelit näkyy. Jees, semmonen. Sitten tässä on marketti ja tori. Torilla oli mansikoita ostettiin. Oli edullisia vielä, koska täällä on se mansikka aika pitkällä verrattuna niin kuin Suomeen, missä on vasta alkamassa. Maistellaan sitten. It sound right, boy.